muka hyvinvointivaltiohan naurettava asia. Miksi moni meistä kärsi silti valtion takia? Ne luulee, että tää on läpikäyty juttu, mutta meille tää ongelma on aivan liian tuttu. Liian moni vanhuskin kuolee täällä yksinään, se ei oo koko totuus mitä sä siellä näet. Nuorison ongelmat syrjäten tällä kellä, lääkärit ja hoitajat yrittävän tärkelee. Just sen takia musta tuntuukin, että tää maailma on ihan vittu sekasin. Niin moni täällä maailmassa tekee itsemurhia, ihmisten pitäis olla kai pinnallisia kuoria, ettei tarvis lähteä niitä erottelemaan ja eri vittu riveihin laittamaan. Muka hyvinvointivaltiota Suomi on, miksei elämää vois olla vaan rajaton. Hei mutsi, mä en oo syönyt mun lääkkeitä. Hei, hei! Ja siksi susta ei koskaan tuu yhteiskunta kelpoista. Mutsi, mä en oo syönyt mun lääkkeitä. Hei, hei! Oot niin vitun dramaattinen, ilman lääkkeitä ei helpota. Ja pakkaa sut täyteen, et susta tulis jotakin. Kun on niin sairaan tärkeet, et ihmiset on tuota vii. Ei riitä, et tuntus hyvältä olla elossa. Opetetaan se jo lapsena, miten eletään Herran pelossa. Ja miten raha voi olla niin tärkeet. Ei tulla ajatelleeks, onks tässä mitään järkeä. Ei ongelmia olis, ellei ongelmia tehtäis. Otettais vähän iisimmin virran mukana mentäs. Mut ei se kapitalistin suuhun mahu. Niitten mielestä se vapaus on vaan idealistien taru. Kun tärkeä tähän on perse veressä raataa. Ihan sama kuinka monta ihmistä estään kaataa. Ne pakkaa sut täyteen, et susta tulis jotakin. Mut mie on ihminen ja mulla on täällä moraali. En mie aio siitä kirveelläkään luopua. En aio antaa mun arvomaailmaani kuopua. Hei, hei mutsi, mä en oo syönyt mun lääkkeitä. Hei, hei! Ja siksi susta ei koskaan tuu yhteiskunta kelpoista. Mutsi, mä en oo syönyt.